Tervehdys. Perustero Pälkäneeltä Pirkanmaa 30 päivässä ja 7. päivä. Ollaan täällä Suodenniemellä. Mäkipäällä ja Kiemungin Terhin kanssa ollaan tässä K-Marketin pihassa. Tää on tähän justiin rakennettu, kun toisella puolella on rautakauppa ja halusivat lisää tilaa, niin tänne laajennettiin ja vuodessa tuli tämmönen pytinki tähän. Juttelin tässä juuri yhden kuntalaisen aktiivin kanssa, joka kertoi, että Suodenniemellä aikanaan Sastamalan kuntaliitos hoidettiin niin, että siinä otettiin neuvotteluihin mukaan kolmas sektori. Siinä oli järjestöt mukana ja järjestöjen ylläpitämiä saunoja ja tiloja saatiin myös korjattua porkkanarahoilla. Ja lähestymistapa oli hyvin erilainen kuin monessa muussa kunnassa. No niin, nyt siirryttiin 15 kilometriä tänne Mouhijärvelle päin, Mouhijärven Uotsolaan. Tässä taustalla kuuluu vähän kolinaa ja kolketta. Siellä näkyy, kun siellä on rakennustyömaa. Siellä rakennetaan koulua. Siellä lukee, että Mouhijärven yhteiskoulu, rakennuttaja, tilaaja Sastamalan kaupunki. Tässä Mouhijärven yhteiskoulussa toimii myös lukio, jota ollaan lakkauttamassa. Yhtään kyläkouluja ei enää ole täällä, jota voitaisiin lakkauttaa ja lisää seiniä tehdään. Että kaipa nämä tilat sitten joku täällä tarvitsee.